tien päällä tällä kertaa jälleen. Lauantai sun pitkä lenkki tiedossa Matin ja Teron kanssa. Tää on mikäs tässä on tää lämpövoimalaitos Vaajakoskelle menee kilometri kotoa. Tähän pitäis poikien tulla. Tiedossa tunti pitempi lenkki mitä viime kerralla. Se oli 3,5 tuntia, nyt on 4,5. Ehkä jopa vähän pidempi. Noin 135 kilsaa. Tuohan Kasalmen lenkki olisi edessä. Sinne siis. Vetreät nuoret miehet saapuivat. Ajallaan 10.30. On kello, lähdetään liikkeelle. Äänestettiin juuri pitkä jonoton grilliksi. Pojat taas kuvaa rinnalla hetken aikaa, tuossa oli vessatauko. Nyt on pallirasvaakin laitettu, että saa nähdä miten tämä lenkki onnistuu. Matti tässä reenaa Suomen Vätternrundania varten. Eli Saimaa Tour. Olla se matka oli? 300, joo, niin just. Taustalla Hangan lava, oma polttaripaikka. Siinä mentiin Mattia Teppoa kuuntelemaan 2014. Kohta Mellielissä kahvia. Mikä se olisi? Kahvia, pulla, leipä. Siinä oli kyllä. Kävin nettisivuilta katsomassa, niin kaiken näköisiä torttuja ja hienon näköisiä leivonnaisia. Saas nähdä. Vielä pitää 9 kilsaa jaksaa sinne. Kerro sun tulla oikein. Sinne suunnataan, joo. Siellä on moottoripyöräilijöitä, yes. Tuolla. Hienoja pyöriä. No niin, tänne osattiin. Lämpöä puhuu. Joo, kyllä tää lämpenee keli tässä. Melli Elli. Tää oli viimeksi kiinni. Tää on kato sunnuntaisin kiinni. Nyt on lauantai, niin... Tää on joo, mennään sinne. Isketäänkö pyörät tuohon tota... Aika johonkin.
Iskitäkö tuohon noin? Tuleeko tuohon ulos? Joo. Ei, tule tuohon ulos, Matti. Laitan tuohon tuota. Ihan siinä kato frittakakkua, torttua, suolasta. Ehkä noin perinteiset kuitenkin. No niin, Miikan vuoro taas maksaa. Lomarahat tuli tilille, en kehtää sanoa kuinka paljon tuli. Normaali palkka ja sitten lomarahaa. Niin. Niin, kyllä pyörärahat on tienattu taas. Kyllä se on hyvä, se on sosiaalitoimi maksaa. Niin, vaativasta tiestä, hyvä maa. Niin. Mulle tuli sama, en mä kehtaa. Ai sullekin tuli. Parempi kuin mulle, se on ihan varma. Mä en saanut, kun ei mulla vielä täyttä lomaa. Ai jaa, hei. Tos lyhyt lasiesittely. Nyt on tällä kertaa Keuruun syysholkasta voitetut one-way-lasit. Mä olisiko sulla samat? Tossa on one-way. Sulla on samat one-wayt ja Matilla on onko se Noname vai? En. Se on vähän eri, joo. Vähän eri näköinen. Tupla vei. Ei, mulla on noin samat. Niin, mulla on tommoset yhdet. Noin hiihtäessä. Joo, kuitenkin. Pistin nää tätä naamalle sitten. Vähän vaihtelun vuoksi. Missä se on tossa? Niin on joo. Se on tuolla. 4 mulla tuu. Mulla on 52. Joo. Paljon sulla? 51. Se on kai niin sanottu vähän kertaa sakkorinkki. Mä vaan kuntosin kaveria. Mä oon porukan nuori, niin kato mulle riittää. Riittää 130 kilsaa. Riittää. Niin. Jees, ja matka jatkuu täältä Hankasalmelta sitten eteenpäin. Tässä on mukavat jututkin oli tuossa vielä paikallisen kanssa. Mennäänkö tielle? No, mennään tielle vaan. Mä tuun tossa kohta. Sano! Kerro mihin päin pitää mennä. Suoraan vaan, ei oo mikään Hankasalmen kunnan talo. Joo, mennään tielle. Joo, autoja vaan. Joo, niin on totta. 2019 tosiaan Teron kanssa oltiin tässä viimeksi. Nyt sitten heti uudestaan. Laitan videon linkin tähän näin. Tuohon kohta tulemaan, mutta täältä keskustasta sitten taas jatkuu matka. 89 mittarissa. No, retkipyöräilijöitä isojen laukkujen kanssa. Tervehtivät vielä. Haapala kyltti. Pyöräilijän nimi on myös Haapala. Matti Haapala. Tää sen verran pitkä lenkki. Sitten voi ottamaan ekan viivan jälkeen niin rikki, että vähän... Niin satanen menny. Tero tippu peili. Glossista tippu ruuvi. Enää viitti kaikkia kertoo. No ei sitten. Editoidaan tää pois. Mitä mä kävelen? Kuusan koskikahvia vielä kertaalle. 28 varmaan tippu. Karmini mittari näyttää vielä 31.0 ja reilu satane on tullut, mutta tässä on se vastatuuli melkoinen tätä laukaista tuonne Jyväskylä, että saa nähdä miten se sitä. Minkälaisilla mä menen nykyään? Ei, Tero se boa kiinnitys petti. Viimeksi oli täällä puhetta. Osta sitten nämä perinteiset kiinnitykset vaan. Niin Pyörä hajoo ja... Saat sen toisen tästä. Tästä on marmunkki vai mitä tää mahtaa olla? Ota toi toinen tosta. Tähän on ihan kyllästi. No, tämmönen retkeily. Rauhantai retkeily. No niin, meni kyllä semmoisesti. Sitten kun kellot seis, otetaan toinen treeni sitten tästä takaisin, niin saadaan se keskivauhti säilytetty. Ai niin, takaisinpäin lähetään. Niin, sama lenkki. Saadaan säilytetty se 30 keskiarvo. Ei kyllä ole 30. On. Joo, on se. Mulla ei oo... Niin me tultiin sieltä Kirkonkylältä, se on alamäki voittosta, se tultiin aika hyvää vaan. No, me ollaan tultu sieltä Hankasalmelta koko ajan vastatuuli. Joo. Lidlistä ostin proteiinipatukka 20 kappaletta. Sitten laitoin nää taskuun. Tää on mun suosikki, tää Bear Bar. Ei oo mikään makea. Tää on edelleenkin se sama, mikä sieltä Jämijärveltä on ostettu. Vieläkin käyttämättä.
Tuossa on tämän hetken tilanne. Ehkä vähän keskivauhti tippuu, kun tuota lähetä Jyväskylän vastatuuleen. Siinä oli lauantain pitkä 135 Tero ja Matin kanssa kahdella tauolla. Sitten Kuusaassa oli tosiaan sitten toinen, ei ollut kahvi vaan limpsa pepsitauko. Ihan rapsakka, just 30.0 oli keskivauhti, 4,5 tuntia vääntöä ja katsotaan vielä vähän 149 wattia. No kohtuu korkeat, olisiko ne wattit jo nousussa sitten, kun jalka rupeaa toimii. 84 keskikadenssi, ihan hyvä. 133 keskisyke, että onhan se kun 4,5 tuntia sitä pitää, niin voisi sanoa, että kuormittava harjoitus. Ei siinä mitään, videon tekoon taas. Morjesta.